Mä jaksa heiluttaa. Tuohon pitää se vaikka niinku just tälleen, että se näkyy tonne noin. Jalkoihin sattuu hassusti. Vähän niinku polttelee jalkapottia. No niin. Mut eihän se vielä osunut hikakeppi, eihän. Ei, mut nyt tuli peruutus. Mun mielestä siihen osui vaan kivi, mikä tossa heilahti se keppi. No mutta noipa laskee niistä kivistäkin. Jaa. Paitsi sit varmaan kun tulee sveitsiläisiä, niin niistä ei oteta vaikka rengaskin osuisi. Noniin. Saatu. Vittu. Se tuli videolle. Siellä ne liikkuu. Siellä ne liikkuu, kaikki on hyvin. No ei tossa voi käydä mitään. Olisit nähnyt siellä tsekeissä, kun se lähti suoraan siihen kiveen näin. Mut toikin alin puolella. Sä et ollut tsekeissä. Autosta nousee savua. Se meni ihan kuule molempien puolelle se auto. Toivotaan, ettei auto hajonnut. Vesitty aika paljon savua.